Näin siltä tosiaan vielä yksi nousija meinas olla lähtösormi herkällä, mutta ei ollutkaan. Ne otetaan vielä sieltä Leino Turpeen ojaa, koska oli jo myöskin tulossa. Ja aikaa oli niin tähän sijoituskarsinta lähtee. Ja tästä tosiaan kolmas parasta vielä sitten nuorten luokan A-finaali. Ja A-finaali siis Veeti Tiiro, Eelis Liukkonen, Veikka Kauttio jo tuonne keräilyalueelle. Elikkä Veeti Tiiro, Eelis Liukkonen ja Veikka Kauttio jo keräilyalueelle. Ensin kuitenkin Kivikylmälahti, Jere Pietilä, Juuso ja Harjajärvi, Topias Kulmala, Eino Pitkänen, Leino Turpea ja täräyttää 2 kierrosta ja 3 parasta nuorten A-finaali. Ja reijätä sitten lähetään keskellä Topias Kulmala. Ennen kuin lähdetään tuonne takapuolelle, niin katsotaan, että tätä kärkikuljettaja piirtelee leveätä laveita. Ai, siinä nyt paattuu paha virhe ja näin sitten Kulmala on peränpitäjänä. Kivikylmälahti kärkikuljettaja numero 4 Eino Pitkänen tuossa kakkospaikalla ja kolmospaikalla tässä kohtaa 15 numerolla Jere Pietilä. Ja näille herroille tässä kohtaa, tai nuorukaisille tässä kohtaa tarjolla A-finaalipaikkaa. Siinä toki 55 Juuso Harjajärvi on välittömästi haastamassa Pietilää hakemassa ja lähtee välittömästi hakemaan ulkokautta. Riittääkö vauhti sitten ulkokaudessa pitempi matka on ja siellä sitten menee myös Pietilä pitkäksi. Harjajärvi tuohon sisäpuolelle ja tästä kiittää ja kuittaa nousee kolmospaikalle. Kakkospaikalta kuusamolaisilla nyt ei oikein tuo ykköskurvi meinaa onnistua kaikilta numero 4, sillä ei Pitkänen vetää pitkäksi ja antaa sinne sitten Pietilälle mahdollisuuksia. Pietilä on tuolla sisäkurvin puolella ja tässä kohtaa voisin vaikka veikata, että menee ohi ja kyllä meni, mutta Pietilä ei muista, ei niin pitkään suoraan, ettei kurvia siellä perässä ja kurvi pitkäksi. Näin Eino Pitkänen kuittaa itsensä takaisin tuohon kolmospaikalle ja se on edelleen se A-finaalipaikka. Kärkikaksikko sitten menee tuolla ihan omilla teillä. Kivikylmälahti tulee takaa suoraan. Ruutulippu maalivalo valmiina. Mukavasti Sitikka laulaa. Jatketaan meitä A-finaalista 5-5.